Voi tätä kahdestakin tulee. Ei sitä tuu yhtään mitään. Ei vai. Mä en muista nappeja. No, sulla on vasdia sitten jotain. Entä jos sulla on vasdi? Älä no. Nyt vittu lippaa, saatana! Älä nyt... Kaikki ihan rauhas, hei! Mä tuon taas sulle pannuun, kun mä tästä pääsen. Venaa nyt, kun mä opettelen. No niin. Tuut, sä antaa mulle pannu! Suksi, ei luista mihinkään. Tulee, ui. Ui, nyt leviää lattia. Jep. Ja sinä mä tein jekkuut. Mä en päästä sitä kolosta pois. Oh, heikoilla hangilla. Tuo auttaa! Auta, saatana! Ei! Kyllä minä demonin ikä syytän. Flippa se jätkä. Mitä mä rupesin bailaan? Mitä nää breakdanssää, saatana? Vähän nyrkkiä maa ja täältä tullaan. Onks nää noin käsi tässä? No nyt! No niin! Kaipaan... Miten se oli se, että... Eikä... Miten se oli... Mitä? Eikö löy jeesiä? Joo, tipaari vittu. Tuimana. No nyt! Low job. Kamppas pirulainen. Oho! Nyt tuli vähän tosta arve... Oi. Mä tuun sun selkään. Katsotaan kumpi tulee ja mihin. Pomps. Ei. Pois täältä välistä. Pölis.jpg. Ota mäkin tuun sinne. No niin. Tarvitko kolattia ajoittaa? Nö. Jätkä on juonut mun vanhat viskit. Välijähtäneet. Tullut tänne, niin minä haukun sut. Jaskuviskit. Eikö nyt kyllä hyppy? Oi. Se oli tunne auta. Joo, säkin tuli. Ei. Kyllä. Ootakko mä en käänny, niin se on turvassa. Nyt niinkö lähti? Lähti vai? Jekkupena. Älä käänny sinne laukeen! Tää on sun tuomion päivä! Ei muuten ookaan, tää on mun tuomion päivä! Nyt tulee spiiri. Oli hyvä spiiri. Jäi vähän lyhyeksi. Pussappel päällä. Nyt niinkö... Foktor on valkoinen mies. Antti on tommonen siniiniska. Siniverin. Porvari homo! Kynäliska! Mihin sä kävelet? En minä tiedä! Mitä sä teet? Ai! Löi mua mahaa! Oota, kohta näytä kyllä breakdance. Teikö mitä mä teen? Venesti ja itekkä. Et voi! Kivi, sakset, paperi. Älä vi... mä säikytin sut. Pöö. Älä nyt vihti! Mä hipeilöin sut. Älä vihti! Ai. Et niin seinää saa. Sain, missä on valokatkaisia? Missä ne pönttö on saa? Lernaamaan. Tiedätkö sä mielessä menee se knife party biisse? Here come the robots. Vai miten se menee? Hierotaan. Mikä tää oli? Lähe kämpille! Mä en jooka, jätkä sniffaa mun perä. Sniffer! Ai, mitähän jätkä tekee tää next level placeja siinä? Toi jätkä tippuu, mä en. En tippu. Sä muuten tippuu, mä jää tänne talteen. Vittu saata, ei katoo! Ei! Liukumäki. Jep. Mä tuun nauttaa, oota! Älä! Ei tää kestä meidän painua! Mä sain kiinni! Idiootti! Sekunnissa. Kato, mä en pysty. En mä jää. Mä jäin. Päiksää. Merrosu miehiin. Oho! Tää on pikkuinen kun on paskana, niin pikkuseen päätä. I'm the victor! Sipulirengas bolkkari on Audi. Osta open, no en tiiä. Mikä vittu? Onko karhu hyvää olutta? Liian vahvaa olutta minuun. Tää mihin mä menen? Piti tää itsoni, kun oli vahvaa olutta. Kyllä aika kallis auto pojalla. Mikä?
2010 vuosi mä olin jätkän päällä joku psykoosi hämähkis. Nyt tuli puhuttu perseelle. Ai. Mihin sä kävelet tolppua? Purmykkä kostaa ja silakkapo paatin perään. Puntra 75. Niin saatana. Skavi koopo majakkapo tittapo pikkulintu perkele. Purus tunttare. Varovasti. Käy pian huonosti. Saanko mä potkasta sun? Joo, tää on mun defensive positio. Tää on mun taktiikka. Anna tulla. Ei tuo potkimista. Ei. Mä nyt yritin tehdä vaan jotain. Katoit sä mun pehvaa? Tässä on raja. Tässä... Älä mene! Älä mene! Windaa! Mä töydin sua vielä! Sillä on hyvin mene. Hei Valovius, tuu tänne vessaan, mä etsä sulle paljon viikettä! Oi oi oi, mä menen tän lapsen. Pysy siellä! Mä menen tästä kato tonne. Meneekö sä turvaa? Joo. Näytä miten sä menet turvaa. No noihän sitä turvaa mennä. Mä rupeen kaataa näitä pölkkyjä täältä. Sä et onnistu muotiputta. Sä onnistu muotiputta. No en varmaan ketä tippuja itse.